It's the Irish first and in Megan again. I have no idea why. Minusta se on hieno juttu. Olen ylpeä koko Trulli-klaanista myös. No ei se kyllä mennyt siis. Mä en osaa siis laittaa niitä juttuja. Se mä unohdan ja se mä ton. Ette te laita sitä mihinkään kuitenkaan. Kaikki sai alkunsa kesällä 1998 Strynvuorella Norjassa. Se jatkaa onnellisuuden tartuttamista maailmassa. Eikä tiedosta ole parannusta. Camaraderie and their group and their whole vision and their whole feel is snowboarding. Represent friendship, love, you know, have fun together and cause havoc together. French kids are too good at snowboarding for what they have over there. It kind of makes me sick. Kicker over here, and I learned backflip. Learned to do a wildcat right here. Right here, man.